Terve. Hetki. Terve. Tervetuloa jälleen seuraamaan ratkiriemukkaita pelihektioita Perku Jakein seurassa. Ajattelin, että jos pelaan tämän Silent Hillin uudelleen. Tää on nyt, pelaan tällä pleikkari kolmosella tämän. Jos se pyörisi nyt vähän realistisemmin kuin sillä emulaattorilla, minkä sen ensimmäisenä, silloin kun aloitin tekemään tätä YouTubea, niin pelasin. Jees, katsotaan tämä alkuintro. Toivotaan, että ääni kuuluu. Tää oli meikäläisen lempipeli silloin nuoruudessa. Jees, harmikseen annoin tänkin ilmatteeksi, hullu kun on. Nyt huutonetis maksaa vissiin 70 euroa. Tää joku pyytää. Älä nyt rupea pätkimään. Yritän siirtää tuon The Guys Game PS2:lle. Totta kai mä katson ne vastaukset sieltä internetistä. Kun oikein vastaa, niin sitten saa sen bonuslevelin täyteen ja ne näyttää tissinsä ne muijat. Niin aion pelaa sen kokonaan läpi. Tai ainakin yhden muijan story, siinähän on useampiakin. Niin nähdään vähän niinku hyppiviä nisiä ja sillai. Oh no. Onkohan tää vielä pelottava? Onhan tää pelottava vielä tänäkin päivänä. Option, katsotaan ensin ne. Brightness level, katsotaan sitä sitten. Autoload, sound stereo. Language, mitä language täällä on? Ei oo suomea. English on hyvä. Controller, yes. No vaikeimmalla tietenkin! Ei tässä olla Arkalasta kotosi. Vaikka itse asiassa tässä olla just niinku Arkalasta kotosi. Olut maistuis, mutta kun ei saa sitäkään enää juu. Homo vissykin maistuis. Tiistain tulee vasta rahat ja tänä ala on. Voi kurjuutta! Noni. Aloitetaanpas. Tulis meinaa vähän juontevampaa juttua, jos ei olisi tässä janoisena. Otetaan vettä, Uberia. Looking good. On tää ainakin parempi kuin tuolla AV-adapterilla. Pelaa tällä leikkari kolmosella. Cheryl, where are you? Let's go and find him. Onko sitä sääntä ollenkaan? Oo, täytyy laittaa lisää volsaa. Pienellä. Laittakaa teki vähän enemmän ääntä. Jostain syystä tossa komponentissa on ääni hirveen huono. Kyllä mä luulen, että Cheryl. Mä luulen. Where are you going? Mihin männe? Hey, wait, stop. Venttaas vähän se. Mennään pikseleitten perään. Mä
mä muistan, että tässä näin paska grafiikka. En tiedä, tuleeko 720p vai 1080p:nä. Nää välillä vaihtelee, kun pelaa pleikka 3. Mut kyllä selvempi tässä on. Voisin mä to pehmennyksikin laittaa. Voidaan testata sitä jossain vaiheessa. Itse asiassa tässä vaiheessa. Testataan. Muut asetukset. Pehmennys päällä. Katsotaan millä se on. Aika hyvä. Pitäisikö pitää? Pelataan vähän aikaa originaalilla ja sitten testataan pehmennys. Tuossa puolessa välissä. Muuten responsaa ihan mukavasti pelaa tällä langattomalla ohjaa. Hui Jesus, what the fuck is that? Alkaa synkkenemähän. Tässä tulee vaan. Kyllä tossa pystyy tuota brightnessiäkin vissiin laittaa, tsiikata. Mistäs tää nyt menee? Tosta. Brightness level paljon sen. Kokeillaan yksi pykälällä. En tiedä tarviiko. No ehkä vähän sen. Ehkä laitan takaisin. Kattokaa ruumis. Voi et. Vittu, täällä on pimmeitä. Musta murjanin masussa. Tuli vähän turha haaleeksi, ehkä mä laitan sen yhden pykälän takaisin. Katsotaan, miltä se näyttää päiväsaikaan. Näitä ei pysty juoksemaan karkuun, mutta mä yritän silti tässä karmaisevassa Nightmareissa. Joo. Paras vaan tappaattaa itsensä. Se kuolikin heti. Vitsi, tää vaikea taso onkin varmaan. Tää turhankin vaikea. Varsinkin kouluskeenestä noit on aika paljon. Perhana. That was just a dream, was just a dream. Sybil Bennett, vai mikä ton nimi on? Sybil Bennett. Kyllä se oli, se oli tota unta vai joo. Vähän yrjyttä. Hangover vai? Ai run over, okei, okay. Hang over. Wait a second, I'm just a tourist. I came here for a vacation. I just got here. Okei, okay, jos sä väität niin. I don't know what happened. I'd like to find out myself. Ei ole näkynyt. Ei. Just turned 7 last month. Short black hair. Seven. My daughter. Melkein meitsin tyttäreikäinen, paitsi että se täyttää 8. The only person I've seen. Onneksi. Hups. Ei puhuta nyt yksityisen. Kyllä, bizarre. Kylläpä toi pikselit näkyy nyt hyvin, kun tää HD-taso on. What's your name? Mä oon Harry. Harry ja Hendersonit. Muistatteks te sen typerän? Sari. Sybil Bennett. I'm the police officer from Grams, the next town over. Joo, Sybil Bennett, mä olin. Phones are all dead, and the radio
En mä näitä muita varmaan uudelleen pelaa, jos jaksan tätäkään pelaa. Testaa vaan vähän miten tää toimii tässä pleikka kolmosessa. Hold it. Where do you think you're going? My daughter. I've gotta find her. No way. Mä katson tässä valista, että miten mä vaihdan kanavaa hetkeksi, mä en näe itse tätä, mutta ääni pitäisi kuulua. Okei, siinä meni semmoista 50 minuuttia, niin Guys Game on siirtynyt pleikkapuolelle. Nahkahous, seksikkä tolle chypilpeinen. Ja niin sä tietysti. Before you pull the trigger, know who you're shooting. Onko sä neljä itsellään tuplaansa? And don't do it unless you have to. Okei, kyllä mä tiedän miten asetta käytetään. Mutta koulutettu tappamaan. Yeah, thanks. Kiitos. You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can. Erotaan, se on perustarina. Nyt katsotaan vähän tätä kölöriä. Onko yksi pykälä liikaa? Mikä on maksimi? Katsotaan. Vitoinen. Ei paha, vai? Ei paha ollenkaan. Jos tuossa vitoinen olisi aika hyvä. Joo. Voisikohan noin jättää ottamatta tässä alussa? Ei se varmaan, vai pääseeköhän? En tiedä. Kyllä se varmaan voi. Se ei vaan spleisi, en mä varmaan. Ja rupes sataa vettä, kuuluukohan sekin tähän pelivideoon? Ei se kuulu tähän pelivideoon, vaan kuuluuko se tähän mikkiin? Mä tätä pöytämikkiä testaan, minkä olen itse väsännyt tämmösen hienon. Voin näyttää se jossain videossa. Mutta tässä saa sillä lailla kohtuullisen lähellä olla 30 sentin päässä. Mutta otetaan toi ensin ja sit seivotaan sitä. Hei, mä siis otan ensin aseen. Jep. Mistäs tää tähtäs? Ei, se astuu sivulle tuosta. R2-sesta tästä, okei. Okay. Pääseekö se ulos? Ei pääsekään. Sano se. Muistankohan mä tästä mitä? Vuosi sitten mä pelasin tän tuuppia emulaattorilla. Kuole. Se ei olekaan unta, voi venttiili. Venttoliine. Fintes, kinnis, kenne, fendi. Loukkaskuus ei ole ikäsi. Ei onneksi. Seivataan. Käfi. Oh, vitsi, täällä alkaa tulla kova myrsky. Vähän kylmäkin. Mut saa tullakin raikasti ilmaa. Tästä tulee hirveä hiki, kun jännittyneenä pelaa tällaista karmaisevaa peliä. Niin. Katsotaan se älleen siis. Tässä on paras mappisysteemi näissä. Oho, näyttääks toi vähän huonolta tuossa alhaalla, joten bugiin ne täytyy katsoa. Ei se on ihan. Kyllä se vähän suumeeksi jää toi alhaosuus. Mutta ei se haittaa. Kyllä tää hyvin kunta. Hei, tuolla paniksi. Mutta panot päälle. Tässä menee hirveästi noita panoksia sitten kun niitä alkaa räimiä. Vaikka tuntuu se talussa olisi 100 miljoonaa panosta.
tässä alussa kannattaa vaan juosta kaikki karkuun. Mä menen aina tässä, muistaakseni on kauppa tossa, niin sieltä saa laittia ja siellä on... Siellä on jotain kaikenlaista. Tänne kantsi eka mennä. Mutta en mä sillä lailla mikään Master of the Silent Hill Gamer oo. Mut täältä sä lähdit ja kaikki. Tää tarvit joka ikisen tuutin tässä. Sitten kun tää alkaa vaikeutua. Varsinkin se skole. Se on vaikee se skole. Sieltä kantsi ottaa se yksi asekin heti. Tää on kyllä aika pikselimäisen näköinen. Voi olla, että mä vaihan sen tohon smoothingiin. Mutta voitte laittaa kommentit sectioniin, että kumpi on parempi, smoothing, tuting, tai noin. Mä oon varmaan jo siihen mennessä pelannut pelin läpi. Sanotaan, että mä pelaan välillä näin ja välillä noin. Tää on originaaligrafiikka, mutta kun pelaa HD-tasoa, niin se näyttää aika kauheeta nää. Pleikkäri ykkösien pelit. Joo, mennään nyt tonne L:lle. Se sanoo varmaan, että go to school, ja sit mä sanoin, että jees, mä menen school. Kato, miten se lataa ton. Varjotkin näkyy ihan hirveen. Täällä on dokki. Ahuhu! Vittu, mene siitä vittu! Mä painan nappula ja se ei mee, saatana kikkelikorva. Kulitulliainen. Kuliukko. Vittu, mä kuolen jo. Tää tutisee, että se on loukkaantunut. Oho, saatana. Ja täälläkin on dokei. Jees. Kuolee jo heti. Välillä se ei tuppaa millään ottaa tuota helvetin. Okei, tossa mä saan tuon steel pipe. Siinä on joku. Tos cool. Joo, sinnepä. Tässä piti löytää, oliko kaksi vai kolme avainta. Veikkaan kolmea avainta. Kuinka pahan kuntoon tämä nyt meni heti? Ei se vielä kuolemassa. Yksi osuu ehkä sitten. Jep, se on kuulumatto välillä vähän hankalaa. Oi vittu, siihen just kun et saa jäädä. Öö, kannattaa tehdä tämmöstä. Niin. Mä menen varmaan taas seivaan ja sitten mä jatkan niitä avaimien etsimisiä. Tää on hyvä, kun tää tutisee ja ilmoittaa jo, että hän on loukkiintunut. Se oli se baari, niin mä seivaan siihen. Kofi. Menikö mä ohi? Enköhän tuossa jo. Sanoin aina, että better save than sorry. Varmaan mä menen taas sillä samalla endingillä, kun en mä muuta osaa. Osaamme sen bad endinginkin, mutta mä haluan good endingin. Se on vähän vaikeampi pelaa, katso tää good ending. Sä voit jättää sen yhden, missä pääset sinne viemärin jälkeen. Sen kohan oikeastaan pelaamatta ja etsimättä ja menemättä sinne biljardi. Jutskaa ja niin poispäin. Me menemme sinne kyllä sitten, jos me päästään tässä eteen, niin pääsee siitäkin. Ensimmäinen avain on ainakin muistaakseni täällä heti seuraavalla L:llä. Täällä, jees.
pitikö tänne olla avainhenti? Kohta se sen. Sinne. Täällä jes. Okei, seuraava osuma kun saa, niin kannattaa heti ottaa. Siinä on Woodmankin. Drink. Kato pää vittu, koiran pää. Se on heitetty tosta korjista ja sit sille jätetty. I think so. Niin, mä sain uuden gameplay-paidan, mä taisin kertoakin, mutta mä teen sitten, kun mä saan sen 459 packin PS2-pelejä, mitä mä sanoin. Jossain videossa... Oi, oi! Do this moving. Mä menen ihan tuonne päätyyn ja kato. Täällä oli jossain poliisiauto, jossa oli sellainen. Tossa. Tuukko noi runkkarit? Täytyy mennä ylimääräinenkin. Ai ai, nyt. Ei se vieläkään ole right danger. Okay, se on. Siellä oli vielä muu. Noin. En tiedä mikä on paras järjestys, mutta mä menen nyt tässä järjestys. Kuinka niitä avaimia? Ehkä niitä olikin 4. Eikö mä löytänyt 2? Joo, Key of Lion, Woodman. Let's go then. Sittenpä. Hyvä kerää noita lifeit ja kaikki tästä ekalta skiiniltä, mutta mä en varmaan... Niin. Siellä on joku ruokka. Ai, tossa. Vittu. Ai, vittu. Siellä. Noin. Aha, mitä? Tilttasko? Ei. Miten tää teki sen nopeen käännöksen? Okei, L1 ja R1 niin nopeen käännöksen. Se on hyvä tietää. Tossa oli nimittäin juuri sellainen pakko, missä sitä tarvitsi. Onks tää nyt varmasti ok? Vittu mä vituuttaa jos kuolleen siinä vaiheessa, kun sulla on saatana kaikki avaimet. Voisin ehkä seivata vittu vielä siinä baarissa ennen kuin menen siinä. Mitä tää on? Panoksia! Ota, äkki. Kier. Oho, onks tää vielä? Ei oo. Testataan tätä nopeata kääntöä. Joo. Kyllä se kääntyy. Jes, kyllä se kääntyy. Tässä ei kannata yhtään ammuskella noita. Juokset vaan vitsi, muuten sun menee kaikki panokset. Ehkä yhden kerran kun olet päässyt ja sit kun sä saat drilliä. Näittekö mikä käännös ja nopea toiminta? Tässä on koko ajan näitä kyyppareita. Nyt mun pitääkö vähän katsoa. Alright. Mun mielestä se vihje piti jostain saada. No kyllä mä rauhallisesti vailla ainakaan paniikoin. Itte paniikoin. Itte varmaan koko paniikoin. Toi on aika vaikeus paikkaa toi
Dogs House. Mä luulen, että mä seivaan tässä. Mua pelottaa sitä. Mä käyn seivaamassa taas. Mä menen tästä suoraan. Siinä pyörii niin paljon koiria ympäri. Mutta täytyy vähän tsiippiä. Tossa on kans muuten jotain. Eikö mä otin sen? Saatana, turhaa meni juokse. Siellähän se oli sellainen. Oho. Missä se saatana se on? Tossa toi. Missä vitus mä oikein? Alha. Oliks tossa muuten joku vai? Mä en oo ikinä nähnyt. Ei vaan. Ei, tonne pääse. Mä pääsen. Ei, näyttäis et pääse. Ei varmaan. Kyllä mä oon pelannut tän mapin perfectionisti. Tosta suora. Missä se on se paha? Siit suoraan. Mene nyt, ennen kuin sieltä tulee tommonen flyga. Koronalepakko sieltä tulee, niin kuin mä sanoin viime videossa. Noin, nyt ei harmita, jos kuolee, kun oot ottanut jo kolme. Kaikki melkein. Nyt se vikaa vain sieltä. Dukes, missä se olikaan? Eikö se merkannut sitä? Ei näköjään. Ei näköjään sitten, mutta... Koiran köppi. Hetki ja syy. Ei se on se. Vielä eteenpäin, että siellä oli se schoolmarkin jutska, jes! Oi. Tässä jossain. Tässä voi pujotella sitten. Näittekö? Kuinka se on? Siinä. No. Ota nyt äkkiä se saatana. Kiitos. Vittu väärä ovi sanoo. Missä se perkele on? Tässä. Jes. Toi on se pahin kohta tossa alussa. Sit kun oot läpäissyt peliin, sä pääset tänne, sä saat katanan, mutta se on ihan turha. Se on ihan paskas, ettei se mitään. Se on paras se fire-akse, fire-pick-akse tai sitten driller. Sä saat moottorisahankin, mutta mä en muista. Jaa, niin joo, sen saa sieltä. No, laskusillan kohdalta saa sen drillin, me näemme sen sitten. Mutta mä olen jo siihen petroolia. Handgun village, siinä. Healthrinkki. Se on tyhjä. Oliks tässä jotain? Ei. Tossa on mappi. Tässä. Keys for Eclipse. Ai mä hain ne jo. Avataan. Siinä se. Seivataan tässä vaiheessa. Seivataas tässä vaiheessa, niin. Dick House. Oho, Dog House. Sittenpä mennään. Tästä menee tää pimennysjutska. Tää on aika perseestä. Voitais testaa tässä nyt tota smoothingia. Eiks je?
voitais testata smoothingi. En tiedä kyllä. Jaa, ehkä. Testataan ainakin tonne kouluun saakka. Smoothingi. Nää on hyvä säilyttää. Tos menee ihan helvetisti näitä, kun se menee tuonne skolepleisiin. No mä en muista ikinä, missä järjestyksessä ne huoneet on. Et siinä lähtee kyllä henkis. En mä tiedä, onks tää parempi tää. Mä juokse eka tänne päätyy. Täällä oli jotain panoksia. Aha, se oli väärä paikka. Noniin. Käänny ja meni. Suoraan eteenpäin, vaan niin pitkälle kuin päästä. En tiedä, tää on vähän turhan tota höhely. Höhely niin. Vähän turhan haljakaks tulee tätä, kun laittaa tätä smoothingia. Mä menin muuten ihan täysin väärään suuntaan. Joo, vittu. No ei mitään. Täysin väärään suuntaan. Mun pitää ensin mennä tuon. Nää on hyvä. Tässä puitten lovitte eksyttää noin lepa. En mä tiedä. Ai saatana, tästä tulee. Mä en hirveen hyvin tykkää tästä. Pleikkari kolmosen nuolinäppäimistä. Se on kyllä ollut vuosien saatossa aivan paska tässä. Pleikkari ykkösen ajoilta lähtien. Nyt on kyllä parempi tossa pleikka nelosessa. En tiedä minkälainen se pleikkari vitosen ohjaan on, mutta näyttää aika samankaltaiselta. Paitsi siinä on se liipasi juttu vissi, kun tulee tota joo. Puristavaa juuska, tiiäks. En mä tiedä mitä puhuu. Mut siis sitä... Oliks tuo jotain? En mä tiedä, mä lähden mennä. Tuolla on jotain. Mä vittu. Hei! Saatana! Se ois yks osuma ollut. Ai ai. Nyt en näe. Ai vittu! Persise! Joo, mä loukkaan noin heti. Nyt pitää päästä skoleen. Siinä oli kyllä muistaakseni joku dösä tossa, mistä pääsee sisään. Katsotaan päästä sisään. Se on sen skoleen ohi vähän. Siellä on seivosta. Ei tää smoothingi oikein toimi tässä, että mä laitan takaisin sit kun mä oon päässyt skoleen. Tulee vähän turha haaliaksi. Tähän kuuluu tähän peliin toi resensus. Eiks jää? Fuck it, asshole. Tossa on muuten toi paikka, mihin sä menet sit viemään. Ehkä sä saisit jonkun koodin, jolla sait se avaimeen. Joo, siellä se ole jo. Nyt mä menin ohi. Missä se? Tossa! Jep, sinne mä pääsin. Täälläkin oli vissiin muutama joku... Ehkä energiaa, tai joo, siinä on energia. Tää oli hyvä juttu. Sä tarvit nää kaikki. Yksi osuma, niin se on heti vaurioitu. Kolme osumaa, niin se on kuollut, vois mennä. Pushi. Sitten skole. Siinä jää panoksia varmaan, mutta en mä jaksa niitä perään juoksen. Mä en oo ampunut yhtään, niin kyllä noin riittää. Missä se skole nyt onko tässä? XXX painetaan vaan yksi XXX. Jos sä juokset tohon päin seinään, niin se jää vähän sillä lailla
vähäksi aikaa, niin kannattaa painaa koko ajan X, päässä ineen varmasti. Mä voisin nyt pelaa muuten ton Homecoming vai mikä se on. Ja Shattered Memories, mä saisin ne kummatkin. Jees, kiitos! No en mä tiedä, näyttääks tää nyt niin pahalta. Katotaan nyt, miltä se näyttää, jos laittaa tän takaisin. En mä. Ei tässä nyt hirveästi eroa ainakaan täällä koulupaikassa. Mitäs toissa? Alchemy Laboratory. En muista yhtään tätä koulua suutta, että nyt lähtee varmaan henki sitten. Mitä? Meni vähän ohi. It's written in blood. A place with songs and sounds, silver quid post. Se on se piano juttu. Joo, mitä tossa luki? Ronaldo Gordon. This must be the list of teachers. Siihen toi, sitten kun se muuttuu taas si pimeä jutska, kun tässä valoisa jutska ja pimeä jutska, niin sitten pääsee tosta ja sieltä saa muistaakseni katkaistu haulikon, mutta en sano varmaksi. Toi on lukossa. Se on behind lukettu, eli sen voi unlockkaa takaa. Tänne kannattaa mennä, tää on seivauspaikka muistaakseni. On kyllä aikaa, mutta kyllä mä jotain muistan. Tai aikaa sillä lailla. Vuosi kun viimeksi pelasin sillä lailla, mutta mä taisin olla vähän kännissäkin. Se demo, mikä oli just tästä koulusta siihen, ja oliko siinä se pianoskeenekin. Se tuli pelattu jo miljoona kertaa, kun oli niin köyhä. Nyt kun mä tuun, niin tohon on tullut niitä ällättä kerätuksia. Ei oo. Kummal iso. Täällä on ainakin. Siinä ei. Paras juosta ohi. Vittu, se sai kiinni. Saatana. Maalita. Noikin vittu käy kimppu. Mut niistä ei oo silleen niin pahasta. Okei. Mä en oikein muista. Täällä on jotain tossa. Okay. Tuo nyt voisi oikeastaan ampuakin välillä noin. Voisi pian ampuakin, juu! Siinä on se. Hirveä iso handu, mutta näyttää ihan helvetin iso. Miksi tossa näkyy tommonen, en tiedä, neliskanttinen joku pikseli. Ehkä ihan perfektisti toimittas. Leikka kolmosessa kyllä se alkuperäisellä aina parhaan. Vaikka kyllä tästä nyt tehot luulisi riittävätä.
sieltä tuli ja... Ai saatana! Nyt lähtee henki. Ui vittu! Vittu kun lähti melkein life. Siellä on vittu kunkka. Mä luulin, että mä oon. Kannattaa ottaa vähän aikaa, että saattaa osua. Nyt kun se on kaatunut, niin heti littaa. Niin vaan oksii katsi sisästä. Eiks täällä ollut mitään? Ei ole. Ai niin, mun pitää hakea se. Joo joo. Kyllä kyllä. Hetki. Syys, katsotaan. Musiikruumi, joo. Elikkä... Joko se on täältä tai tuolta täytyy... Kummalta puolelta. Kuka se on? Ah, siellä on nyt ghosti. Siinä ei ole sanottu. Hei, onks tossa vittu life? Miks mä näytän? Kummallista, kun ei ottanut sitä se. Paljon mun siinä helpotti. Voi vittu, kun niillä on pitkä ulottuvuus. Saatana. Vittu siihen samaan tien, vittu persereikä. Voi helvetti. Mä ammun kyllä noin. No. No ammu tota vittu! Voi helvetti perke. Joo, mä kuolin. Niin vittu. Niin kuin näette, niin ei ole mikään vitu helppo, saatana. Vittu kun vituttaa. Pakko mennä tää kohta, tää on niin periseistä, saatana. Mä inhoan tätä kouluskeeneä tässä. Tää koko peli vaikein kohta. Kaikki muu on ihan simppeliä. No vittu saman tien. Oi jumalauta, menee! Ei helvetti! Mihin se saatana vittu persen rahkuna menee? Täältä vittu panokset kaikki talteen. Nyt täytyy mennä vittu eikä meinata. Heti oikein. Nyt vittu ihan hiki tullu jo saatana käsi. Ihan mielipuolisen vaikee meni. Yks osuma, niin sit pitää ottaa heti hieltä. Ja jos menee vituiksi, niin sit takaisin ovesta sisään. Silloin se on sääpää. Tää on kusinen kohta. Nyt vasemmalle. Jep. Yes. Uusi yritys. Leukko. No vittu, sehän sammutti. Vois kutittaa perässä. Joka paikka. Perunalla. Skip, iti skip. Kylkään. Kiitos. Ai vittu. Päästä irti!
vittua! Mun olisi pitää näppäillä jotain. Ei saatana. Vielä kerran, jos sen pääsee, niin saa jäädä seuraavaan. Vittu, mikä tässä on niin vitu vaikeeta? Sä tiedät, minne pitää mennä ja silti sä vittu meet ja kuolet, saatana kikkeli. Haukun itteni paskaksi. No niin, saatana. Sit oikeelle vittu ja heti vasta. Jaa, jaa. Toinen tulee sieltä vittu heti takaa. Aivan heti tulee vittu ja ihan vituiks menee heti. Perkele. Oikein. Ja siihen suoraan syli! Suoraan syli! Voi helveti, helveti. Suoraan syli menee. Vittu saa. Mä oon koko ajan loukkaantunut nyt. Kohta loukkaannut itsekin verisesti, joo. Näit menee niin kuin näkee. Ihan koko ajan menee. Hyvä jos vittu selviin tohon. Tää on ihan vittu persestä saatana. Skoleskeni. Nyt pitäis vittu väistellä jotenkin, ottaa että ne tulee tänne ja sit juosta vittu tosta. Ei! Liian! Juokse perkele mulkero! Täytyy ottaa tosta toi vittu. Se. Ja sit vittu juostaan tonne musiikiruumiin. Käytän kyllä yhden tommosen, että mä saan. Mä yritän niinku houkutella ne tähän laitaan ensin ja sit juosta tuohon. Että kun ne jää tuon saatana kiinni tuonne kulmiin. Tänne ensin. Ees kannata vittu. Taas menee life vittu, tossa on saatana ulkopuolella heti. Jep. Vittu, mun täytyy mennä tänne takaisin sit käydä. Ei vittu! Toivotaan, että mä pääsen tosta ovesta sit tulos. Ja mikä se koodikin tää oli? Mitä tässä on? Eikö tää olekaan auki? Mitä vittu? Voi vittu! Pitääkö se ensin viiessä, saatana? Hei vittu! Ja se on lukossa! Voi vitulla päähän! Äkkiä takaisin vittu. Ei vittu tuu mitään! Miten mä pääsen noitten ohi, saatana? Mä en pääse niitte ohi. Vittu pääse niitte ohi. Vittu mielisairasta persettä. Vittu toivotaan, että mä pääsen tosta ohi. Pääsenkö mä tätä kautta? Pääsen. Ai vittu! Näitä on joka puolella näitä anaalitappeja, saatana.
Voi hyvä persereikä. Ei se oo auennu. Mikä tää on? Missä se on? Mitä vittu? Mihin se hävis? Eiks mä ottanut sitä saatana sieltä? Ei jumalauta, en ottanut sitä sieltä vai? Ei oo saatana totta, että mä en ottanut sitä vitun Voi hyvä luoja. Mä en ottanut sitä sieltä. Perkele. Mä en ottanut sitä sieltä. Voi Jeesus. Mä en ottanut sitä. Mikä vittu mua vaivaa? Mä sulatin sen ilmeisesti, mutta mä en ottanut sitä. Joo. Mä en ottanut tätä. Vittu. Kun mä menin niin monta kertaa, että mä sekoisin saatanasi. Voi hele, veti, idiootti saatana. No, mitä ihmettä? Mä kuolen nyt vittu. Tää meni niin vituiksi, kun vittu vaan vittu voi pillussa on. Oho, vittu se puhuu. Tossa ei kannata yhtään aikailla, kun meet tuonne. Nytkö se vittu vielä tilkkassa? Vittu. Kumpi toi on hopea vai vittu kulta vai mikä? Gold. Täälläkin on varmaan niin. Vittu se ei vaan, vaikka meni ihan päpäärin. No nytkö mä saan sen viimeisen sitten? Ethän sä tosta varmaan sitä... Pääseks sä tosta ovesta? Et sä pääse ennen kuin sulla on se toinen. Ethän pääse. Täytyy testata. Eihän se tästä mene. Ei mene. Ei mene. Mut mä pääsen tuolta heinoppaan. No täältähän mä pääsen vittu. Oh. Fuck. Hää, huti! Oi vittu, just. Ei vittu. Mene, mene. Aukesko se nyt? Aukes vittu. Mitä tässä saa? Nää oli noista, mistä ei tule ääntä, niin jossain järjestyksessä, mutta kun en muista missä järjestyksessä voi olla, että mä katson tämän. Mikäs näistä nyt oli? Mikä niistä nyt oli? Unohin jo. Ei se ollut se.
Onko se ensin mustat? Miten se on? Mä katon tän. Mä en jaksa vittu tätä. Hetki. Mä en ole ikinä tajunnut oikein, mistä ton sanaston koodi. Hetkisyys. Olin mä melkein oikeassa. 1, 2, 3. En, onks toiset? Jee! Vähän huijasin. Kyyresimään, kun vittu kuoli niin monta kertaa. Ja sitä paitsi mä kuolen kohtaan, se vittu täytyy. Okei, heltit tota ennen nyt vittu, täytyis väistää noin. Mitäkään noin pystyis väistää? Ei nyt pysty oikein väistää, täytyy vain yrittää mennä. Onks mä ihan kuolemankielistä? Jep. Vittu, tässä on koko ajan noita käyttöä. Niitä menee ihan tuhottuun. Vittu, jää taas kiinni siihen kulmaan! Voi perkele! Mini! Voi hyvä luoja, että perseestä saatana. Vittu, täälläkin on nyt näitä. Vittu, se ei vaan tuohon saa. No joo, mä jatkan tästä. Tää meni ihan viituiksi koko systeemissä. Ihan päivätty meni. Mut tästä mä jatkan sitten, saatana kiroilen helvetisti, kun tää meni niin huonosti. Kiihkeisiin pelihektioihin täältä pelistudiosta. Moi.